Kas huomenta, Kalle. Huomenta. Miten se unet maitto? Yllättävän hyvin. Joo. Se on aina se ensimmäisen retkiyön vitsaus, että kaikki on vähän uutta ja jännittävää, niin sitä ei sitten niinku oikein osaa silleen nukkua. Se seuraava menee jo paljon kepeämmin. Joo, tätä olen itsekin pohtinut, että sitä kun tuolta arjen kiireistä ja hässäkästä lähtee luonnon keskelle, niin se ensimmäinen menee vähän niin ja näin. No nyt mulla tää toinen meni vähän enemmän niin ja näin. Että kyllä mä aika semmosessa kevyessä horroksessa tossa nukuin. Pakko se on todeta, kyllä mä enemmän on riippumattomiehiä, että tämmönen niinku kovalla tantereella makaaminen, vaikka mullakin on paksu retkipatja tossa kyljen alla, niin kyllä se vaan painaa. Tässä on se meidän ero muun muassa. Ei mulla ole mitään ongelmaa, mutta mä olenkin huomattavasti kevyempi rakenteinen. Kyllä, joo. Joo, tässä samalla vähän aamupalaa valmistelin sulle. Mä ehdin munakkaa jo vääntämäänkin. Tää on huikee. Tässä nyt sitten itelle sama setti. Eräjorma munakas. Paikallista lähiruokkaa. Niin pitääkin olla. Jos ollaan Tammelassa ja Liesjärvellä, niin kyllä sit pitää olla makuliha. Taidan tehdä Tätä on itselle. kyllä ollut tosi mielenkiintoista katsoa, mitä kaikkea sä teet. Niin kuin mä sanoin, niin mä oon vähän opiskellut retkellä. Tosin, tätä mä en tee siis omilla retkillä. Mä just katson, että pitäisikö hankkia tuonne pannuja. Yleensä mulla on semmonen Trangian paistinpannu. Samoin. Se on niinku aika näppärä se, että siinä on niinku korkeat reunat ja sitten siinä on se pinnote, niin siinä on hyvä tehdä munakkaat. Mutta sen takia lähti siis nyt tää Muurika näppärää retkipannu mukaan, että siinä ehkä ne karitsat sai vähän paremmin paistaa. Niin, että piti olla valurauta pohjaa, että sai karitsan. Mä ymmärrän tän, Joo, mutta siis mukava kakkosyö takana. Varsin onnistunut. Maa oli aika kostea, kun tähän tultiin, mutta nyt se on tolleen mukavasti jäätynyt yöaikana. Itellä ei ollut kylmä, oli kuuma yöllä. Piti välillä avata koko makupussi auki, että sai vähän happea sisään. Kyllä. Vähän kostea on toi. Siis selkeästi on niinku vähän hileessä. Joo. Ai. Mä teen samaa vähän. Mun olisi pitänyt herättää sut siihen kohdassa, kun se lehtopöllö rupesi huutamaan. Joo, kyllä tässä on. Kevät tekee tuloa. Mustarastaa tuolla jo aamulurituksia auringon noustessa lurittelee. Palokärki, käpytikka, joutsenet. Luonto alkaa heräämään. Niin myös me. Ainakin kohta. Toi on jännä tää Hyypiön kämppä ton tässä Liesjärven tuossa Kynäräharjun päässä, niin toi ei kovin kaukana mene toi Porintie. Niin se yllättävän hyvin ottaa tähän äänet, niin sehän sit toki peittää alle ja aika paljonkin elukkaa tossa. Mut joo, me jatketaan tässä aamupalan mättämistä. Keitetään vielä hyvät kahvit, ehkä kahdetkin. Ja sit mä pikkuhiljaa alan taas lyömään leiriä kasaan ja ajattelin, että jos polkisikin Kyynäräharjun viertä, sit ainakin tonne sillalle asti, niin sen verran hyvä toi jää tossa ainakin aamulla, että katsotaan josko se kantaisi ton mun leveän renkaan, mutta kävi miten kävi, niin tien päällä nähdään. Jatketaan. Hei ja Kalle, hitto, heille unohtui ihan tärkeä kysymys. No? Et mikä sä oot miehiäs? Siis kerro, kuka on Kalle Larsson? Ammatillisesti. No niinku ylipäätään. Se mua harmittaa siitä eilisestä keskustelusta, niin otetaan se tähän väliin. No niin. Joo, mä asustelen Salossa. Siellä asustelu oikeastaan jo hyvinkin pitkään. Mut töissä täällä Tammelassa kunnanjohtajana
Ja oikeastaan, niin kuin eilen siinä rupateltiin, niin kyllä mut tunnetaan varmaan ehkä kunnanjohtajana joissain piirissä, mutta varmaan enemmän nimenomaan niin kuin luontokuvauspiireissä. Joo. Että sinne mä oon jotenkin yrittänyt omaa paikkaani hakea. Joo. No niin, se on lyhyt, ytimekäs vastaus. Joo. Koska moni ei varmaan niin katsojista tiennyt, että täällä on Tammelan kunnanjohtajan kanssa tulistellaan ja kotatelttaillaan, niin tämän halusin tuoda teille vielä ilmi. Joten nyt, it's a trap. Näin se matka sitten alkoi kotia kohti. Nopeasti toi aurinko noustessa alkaa lämmittää, ettei toi hanki enää kannakkaa. Tässä menee just sopivasti tämmönen moottorikelkka ura, niin pääsee tätä pitkin nyt menemään sitten. Vähän matkaa jäitä pitkin. Ai. Kyllä täällä vaan sielu lepää. Kun muutaman päivän saa olla polun päällä omien aatoksiensa kanssa. Kuunnella vaan renkaan rohinaa alustaa vasta. Ihmetellä luontoa ja sen kauneutta. Oli kyllä mahtava saada kunnianarvoinen vieras tuohon kotatelttaan yöksi. Oli tosi mukava jutella Kallen kanssa luonnosta ja sen tärkeydestä. Ja toki sitten myös kameroiden ulkopuolella niin tästä sosiaalisesta maailmasta. Instagramista ja YouTubesta, miten siihen voisi saada enemmän potkua alle. On tää sen verran epävakaa tääkin polku, että mä luulen, että mä karautan heti seuraavan mahdollisuuksien tulle tonne Kyynäräharjun poluille. Meillä on tänäänkin semmonen 30-40 kilometrin jotos tässä taivallettavana. Tarkoitus vaan tääkin päivä vaan rauhakseen mennä, hiljakseen kammeta dudee eteenpäin. Nyt pakko kyllä myöntää, kyllä toi eilinen 40 vähän tossa reiden päässä tuntuu, että ollaan vähän kampeen pyöritetty. Mutta eiköhän ne siitä taas aukee, kun päästään baanalla. Tästä mä pääsen ylös tänne polun päälle. Ja tää onkin jäässä. Onneksi on nastat. Eihän täällä ilman nastarenkaita tekis mitään. Mutta semmonen arviolta 4-5 tunnin päivä tässä on mentäessä. Ja tarkoitus olisi sitten, kun päästään lähemmäksi tonne Karkkilaan Tämäkohtujärven rannalle, niin siellä on semmonen pieni tulentekopaikka, niin jos siellä vielä yhdet sapuskat retken päättymisen kunniaksi tekis. Mutta pysyhän nyt tää viimeinenkin päivä siellä Tarakalla ja reissun päällä mukana ja katsellaan mitä tää kaunis kevät-talven päivä tuo tullessa. Mitä pitää sisällä, mitä nähdään ja kuinka liukkaita polkuja meillä onkaan edessä. Jes, jatketaan eteenpäin.
hankikannoilla toi varmaan kantaskin tää kelkkaura. Aurinko olisi tää vaan nyt sen verran sulattanut, niin nyt tunkataan vähän matkaa. Toivottavasti ei kovin kauan. Ettepäin. Toiveajattelu. Jatketaan tukkaa. Terve! Huhhuh! Siinäpä olikin päivä. Ai ai. Kilometritolkulla taitettu matkaa, mutta toi loppupätkä. Se oli kyllä pisin kilometri ikinä. Ja mahdollisesti samanlaista kyntämistä on seuraava kilometri tästä eteenpäin. Niin. Mä ajattelin tässä kohti pitää retken viimeisen tauon. Hyvän mittaisen evästauon. Ja tehdään ruokaa. Mä olin ihan unohtanutkin, että olin tämän reittisuunnitelman tehnyt tän toisen niin tulipaikan luota ja se mistä aamulla höpisin tämä kohdun tulentekopaikka, niin se olisi pikkasen syrjässä siltä itse reitiltä. Niin mä ajattelin jäädä tähän.
niin mun ei tarvii enää sitten erikseen lähteä sinne menemään. Noi raudat jää tonne. Otin muutaman koivuhalon mukaan sieltä hyypiön kämpältä. Ja tossa pistin niitä pieniksi. Vähän ja noilla varmaan keitetään ruuat ja vielä jälkiruokakahvit. On yksi Warrior Coffee vaniljakahvi siihen. Mutta meillä olisi tänään vuorossa niin aikaisemminkin on tehnyt niin nötköttikeittoa. Makulihan ihan sikanauta nötköttiä on tällä kertaa. Ja pussissa on perunaasipulia, porkkanaa ja valkosipulia siihen vielä kylkeen. Niin tehdään se niin kuin pitkän kaavan mukaan, niin ruskistetaan noi lihat ja kaikki sipulit tuohon erikseen. Mutta aloitetaan siitä, että laitetaan tulet. Syttyhän ne tulet. Ei kun on syttyjä mukana, niin silloin on hyvä tehdä tarpeeksi pieniä ja paljon kiehisiä tuohon alkuun, johon lähtee. Tehdään pienkeitto, niin ei tarvita paljon vettä. Veden mä otin tosta joista, tai siis mikä pieni tommonen välivesi tossa sillan alta. Vähän jännitti, että saaks mä edes pyörän yli tosta. Mut toi oli jo aika rupeamaa. Tuli ihan mieleen se koliretki Hanko Nuorgam reissulla, kun lähdin ukkokolia vallottamaan. Silloin mä sanoin, että se oli mun elämäni pisin 2 kilometriä. Niin nyt tulee tästä. Lajin helppous viehättää. Jos tekis semmosen ihan pienen sopa. 1 peruna ja 1 porkkana. No ei tosta tukku äkäiseksi, laitetaan toinen pottu. Ei ole niin paljon kotia kannettavaa. Mahdollisimman pieniksi vaan pieniinä, niin kypsyy sitten nopeammin. Ja sitten lihaa. Mä valmiiksi himassa siivutin tän. Mulla oli ajatus jossain vaiheessa, että olisi voinut tehdä hampurilaisiakin. Mutta ei ehtinyt. Taisi olla vähän liikaa sapuskaa mukana. Niin, laitetaan nyt tää.
Noin. No niin, vesi kiehuu jo. Risukeitio on tosi nopea, puutehokas. Ottaa kyllä kaiken lämmön näistä pienistä tikuista irti. No, hyvää siivuvoita. Sitten maustetaan toi keitto vielä niin koskenlaskijalla. Minkä kohdanlaisen köntin tästä sinne heittäisi. Sille, että jaksaa varmasti kotia asti. Joo, tässähän voisi ootellessa, kun keitto tuossa kypsyy, perunat ja porkkanat, niin jotain höpistä. Niin höpistään sitten tosta juhdasta, dudesta. Ja varusteista ylipäätään. Dudehan on jälleen toiminut kuin unelma. Jaksaa vetää huomattavia kuormia perässään. Ja toi Extra Wheelin kärry on kyllä mahdollistanut tämän retken. Eihän ilman tommosta 100 litran säilytysvarantoa niin kotatelttoja ja kaminoita mukana pyöräretkellä vietes. Ja yllättävän vakaa se on tuolla ajaa. Alamäät on saanut lasketella ihan täysiä, paitsi sit kun on vähän pelottanut se liukkaus ja kuraa, mikä sieltä niin noista leveistä renkaista helposti heittää, niin se on sitten joutunut. Sitten on joutunut välillä menee jarrukahvalle. Niin se on vakaa. Se ei niinku heittelehdi siellä perässä. Jos sua kiinnostaa enemmän niin kuin toi Extra Wheelin setti, niin mä tein siitä erikseen pienen videon, niin katso se tosta kortista. Ja sit toi itse kotateltta ja kamina, niin nehän on toimi kuin unelma. Ei mitään valittamista. Vähän opettelua sen kotateltan kanssa, että kyllä on niin monta niitä naruja, mitkä pitää vetää kiinni ja kiiloja. Mutta siitäkin mulla on video. Ja jos sä et ole vielä sitä nähnyt, niin sen voit katsoa tosta kortista, että miten pystytetään kotateltta ja kamina sit sinne sisälle. Lämpenisköhän toi yhtään tossa päällä. Joo. Varusteet kesti ja ukko kesti, joten ei moitteen sanaa mistään. No niin, ne on kypsiä. Otas heittää noi juustot sinne valmiiksi sulaamaan. Ja nostetaan tää tähän vierelle ja ruskistetaan noi lihat. Sen verran vaan, että noi sipulit tossa pehmenee ja kuulottuu. Saa vähän nötköttikin väriä. Ui. Meinaakin vähän toi nötkötti jäädä tonne kiinni. Sen verran jotenkin märkää lihaa. Noin. Sitten vaan kaadetaan sekaisin. Pikkasen aikaa annetaan vielä sen tossa hautua, että noi sipulit kunnolla pehmenee ja tuo juusto sulaa tonne kunnolla.
Se on valmis. Reissumiehen nötköttisoppa. Ai. Maistetaan se. Ai. Kyllä tämmöisen huhkimisen jälkeen niin tämmönen kuuma keitto niin kyllä maistuu. Ai. On vielä tarkoitus sitten jälkkäriksi paistaa leipäjuustoa ja siellä on pieni lakkahillo sydänkin. Niin pitää vähän yrittää sitä pannua saada puhtaaksi, mutta mä jatkan tässä tän syömistä. Ja teen vielä hyvät ruuat ja sitten lähdetään kotia kohti. Mutta mä lopettelen näihin kuvia, näihin tunnelmiin tämän videon teon. Aivan loistavaa, että pysyt Tarakalla loppuun asti. Ja pistä kanava tilaukseen, jos et ole vielä niin tehnyt. Niin minä jatkan täällä syömistä ja kahvinkeittoa ja jälkkärin tekoa. Älä hyppää pois kumminkaan videon parista, jos haluat fiilistellä ja katsella, miten tää retki loppuun käy. Mut puheet oli varmaankin tässä. Kiitos. Aivan loistavaa kevättä sulle ja palataan taas seuraavalla videolla. Se on moro. Vihdoinkin tie. Yes! Päästään pitkästä aikaa ajamaan.